Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. All right, soldier, mark it. Three squads left in the war zone. Down it. Hyvä. Hyvä. Meillä on etu, ne on alhaalla, ne on alhaalla. Näkäs se muu. Yes. Mä lataan, mulla on heartbeat. 64 metriä suuntaan 90. Joo. Yes, it's moving. Täyskräkki ton taakse. Rupet tähtää vaan suoraan siihen. Joo, ne on molemmat siellä. Tulee tossa. Kiikarilla päähän. Tuolla. Yksi downi. En saanut tapettua. Yksi tappo. Tossa on jossain äijä. Jop. Mene ylös. Katteli uudestaan sieltä suunnasta. Mä rikoin ikkunan. Oota, mä kato. Ei nää hartit, se otat. Ota. Se on 21. Joo. Ei nää hartit, mitä vittu. Mä en näe missään sitä hartit. Kuuluu askeleet kyllä. Missä sä oot? Mä oon ihan katolla. Miten sinne pääsee sinne katolle? En mä tiedä, mutta sä voisit melkein hyppää sit johonkin tänne keltaisen merkki, jos tässä talossa on jäi. Last chance! Finish the job! Jop. Tässä talossa joo. Ikkuna! Räkki! Hyvä. Hyvät hokki. Mutta just sieltä ylhäältä nadet itselleni. Mä rupeen heittää kaikkeen paskaa. Muutama, kuten näet, mä ammuin ylhäältä, en mä kyllä tiedä osuutta millään, mutta en mä kyllä tiedä. You fight through hell and not a scratch on you. Good immortali. War is for the warriors. Maybe this isn't a place for you. Ei. No rest for the wicked. Let's get back to work. Mä sain voiton tappamatta ketään. Sen takia mä sain pasifistin.